No niin, ja tervetuloa taas tänne. Joo, hardcore jokboxin ihmeellisen maailmaan. Jes, tässä on yksi tommonen steppi tosta noin. Noin. Joo, meneskään hassusti heti ekassa episodissa viimeisessä sekunnin kun minuutti käytiin vähän sekoilla siellä noitten krokotiilien vieressä. Mutta ei siinä mitään. Joo. Mutta pistääs tuollaista noin. Tuota noin. Pistääs kamaa tonne noin. Chickenit voitais pitää täällä näin. Saplingit tonne noin. Taas noin chickenit tuota noin. Oliks mun tää? Ei. Noin. Juu. Käydäs ihan tolle muuten vaan kattoo, että tulee kuolema. Noin. Tööt vaan sullekin. Ai niin, se waypointti. Mistä se tuli? C-stä. X-stä, kyllä. Kirjoitetaan homee. Joo. Missä se oli toi? Tuolla. Käydään kattoon, tuleeko dunkku. Se eka kerros, se ei pitäisi mikään, oi saatana, Ei pitäisi mikään ihmeellinen olla. Varsinkin tälleen tuleeko se vettä? Tulee. Ihan jees. Niin varsinkin tälle päivällä noin ei pitäisi mitenkään ihmeellisiä olla. Otetaan tuo sourse pois tosta. Ja lisää vettä. Hehehe, aika sneaky. Artifakte. En kyllä halus ton sisälle mennä. Lumipallo on aina halunnut. Tehdään tällainen. Kiikkakybä. Tässä voi kyllä käydä hassusti, mutta ei saa, että... Hakataan tosta toi pois. Pistetään tollanen ja hakataan se pois ja sit taas tollanen ja hakataan tää pois. Sit pistetään tohon ihan varmuuden vuoksi yksi. No mitäs täältä löytyy? Höh. Kaikkea turhaa. Seuraava kerros. Ois aika hullu, jos löytyis jotain timantin juttuja. Oi! Älä hyppä sinne alki. Kiitos. Meinas virta viedä mukanaan. No ei ollut lähellä edes. Ja sifti oli pohjas. Onks meidän mitä? Joku tommosia artifaktijuttuja. Ja glassi. Joo, tässä näköjään tää, että nää artifaktit ei stäkkäänny. Tämä nihkeä. Tai siis stäkkäyty, mutta ei stäkkäänny oikein. Hitto, jos me tiputaan täältä, me kuollaan aika täysin. Katsotaan toi pois. Noin! Sitten tää pois. Kyllä me jossain vaiheessa tuonne sisällekin mennään expaan, mutta ei vielä. No voi hitto. No löytyy sieltä tommonen Iron Sword. Se on ihan jees. Joo, vähän kyllä bugittaa nää. Tos toi tonne noin menee tohon noin. Nää menee päällekkäin. Joo. Kukki mä en tarvi, enkä noita. Mennä vielä yksi ylöspäin. Vai mennäkö kaksi? On meillä vielä matka. Meitä vaan loppuu puukot. Oh, nyt on vähän tolleen jännästi. En tiedä, miten tää onnistuu. No voi hitto. Voi hitsin pitsi. Lallati lallalla.
Oh, ei siihen tarvinnut. Huh, vähän jänskätti. Kyllä se onnistuu tästäkin. Noin. Uihitta. Jouskari. Chainbootsit. Noita artifakteja. Onks me tämmösiä? On tossa noin. Tollasia. Skallei. Lisäskullei. Pottia. Siili. Niitä meillä ei ollutkaan. Bowie voi ottaa. Oh no, kohta tulee pimeätä. Voitais lähteä sekoilemaan alaspäin. No, nyt rupes tulla örkkeä nimittäin. Juu, siellä ollaan. Onneksi noi tota... Ei tuu läpi. Ei jännitä yhtään. Yes. Tästä vaan. Oh fuck. Päästäänkö me elos himaan? Joo, nähä. Run for your life. Hei, meillä on nyt ikkunoita. Noi. Pistetään tota Jane Bootsit jalka. Mennään nukku. Toivottavasti ei kuolla. No. Voitais tehdä noin artifakteille oma toi chesti. Like so. Heitäis vaikka tohon noin. Sitten ne menee tänne. Ei kun noin ei oo artifakte kiitti. Noin. Sitten heittää toi miekka vaikka tonne noin. Tota ei heitä mihinkä noin voidaan pistää pois. Wooli aika hyvin. Glassiikin. Tähän tosta noin ikkunat meille. Koali löytyy. Ja bow. Ja jees. Lumipalloi. Aina tarvinnut. Kuusi ikkunaa. Tohon noin ja sitten tohon vaikka. Yes, sir. Näin. Mitäs sit? Pistäis noi tonne takaisin. Chicken voidaan pistää tänne näin. Poriseen. Joo. Löyty artifakteja vaan ja... Tota... Vähän armoria. Armorit on ihan jees. Ja toi miekkakin on bueno. Voitais lähteä tonne vähän kaivelemaan. Mestoi. Pistään tohon noin torgeni. Jatketaan matkaa alaspäin. Rauta olisi kyllä kiva. Saatas... Oho, sieltä löytyy heti tommonen. Varmaan kuolaan sinne. Mitähän örkkiä siellä on? Käydäänkö kattoo? Ehkä. Dual Live. Tosta noin. Toivottavasti ei kukaan ammu. Vähän mun kuolemilta. Vähän ehkä jännittää. Nää tunnelit on aina niin kivoja. Tunnelit on mukavia. Oh, ei siinä. Tota... Toi pois. Uihitta. Siinä on tollaista. Hello? Onko ketään kotona? Toivottavasti ei. Mutta siis kaikki muita saa olla himas, paitsi tota... Uihitta. Skeletone. Mä en niitä tykkää niistä ollenkaan. Varsinko on näin vähän hipaa. Otetaan se nää tästä. Kuolilta mitä. Tai kyllä teen, mutta ei niinku hirveästi. Varsinko ei mitä sulattaa.
Noin. No voidaan mennä tortseja tähän näillä näin. Ne on aina jees. Täällä ei oo mitään. Ei mitään ollut siellä. Tarvittiinko flint and steel mikään? Tarvitaan. Ei flint and steel, kun tota flinttia. Noin nuoli, jos niitä tarvitaan. Nuolet on ihan jees. Noin. Toinen päivä jo. Ei ole vielä kuoltu. Tää olisi hyvä kyllä, jos tota... tässä olisi toi uudempi Minecraftin versio, niin saisi näistä oreistakin tota XP. Tuolla olisi rauta. Aika jees. Tuikataan sitten vähän Dorgenia. Ja tätä ei kyllä hirveän pitkään aika muutenkaan päivitetty tätä jogboxia. Se on toi vanha Tomcraftikin. Siellä on ihmissusi. Mä nyt haluaisin tippua tonne. Tuolla ei. Noni, siihen meni hyvin noin. Melkein hyvin. Sitten otetaan noin raudat tuolta. Saadaan jotain rautapanssaria tai muutkin vaan. Tai mä luen tähän rautahakku kyllä ihan ensimmäiseksi. Hei, tästä on torchi. Joo, kivoja ääni. Joo, rautahakku, sen jälkeen tähän tota rauta-armorit. Sitten ehkä uskolta vähän haastaa jotain örkkiäkin. Ei paljon, pikkasen. Jossain tässä kohdassa on niitä rautoja. Tossa. Nyt kuulutaan askeli. Noin. Siellä on hima. Mitäs täältä löytyy? Varmaan kun hullu örkki hyppää kimppu. Mikäs toi on? Ai, se on joku tämmönen. Pistetään se miekka tolle. Noin. Ykköse. Silleen niinku ollaan totuttu. Jes, nyt meillä on rautaa. Käydään vähän sulattelemaan sitä, niin tehdään meille tota rautapikäksi. Ja sitten katsotaan kuinka paljon meillä on juttuja. Näettekin kanssa kyllä pystyisi treidaamaan juttuja. Voisi tota puuta kaataa ja myydä noille niitä, niin ostaisiko ne kiveä? En mä kyllä usko. Pistetään koalit tonne noin. Noin menee tonne. Sienet tonne. Ja noin. Tosta noin. Joo, käydäs kaataa metsää. Myydään sinne noin puut jostain. Jos ne haluaa ostaa puuta. Se yksi ainakin halusi. Sitten mennään sinne varovasti, ettei noi krokotiilit hyppää kimppuun. Siinä sitten ollaankin. Pyöritään siellä niiden leukojen välissä. Siinä on kyllä ihan hieno animaatio siinä, kun jää sinne krokotiilin hampaisiin. Muistaakseni. Kerran on jäänyt. Tai pari kertaa. Siitä niin vähän puuta vielä lisää. Kuinka paljon meillä on? Ei edes yhtä tässä stackia. Pitäis löytyä joku hillittömän iso puu. Mikäs tuolla? Toi varmaan hyökkää kimppuja vittimä sinne. No, siinä on rotta. Joo, moro. Holy fuck, mikä se oli? No, se oli toi. Kukas näistä ostais nyt kamaa? Mä katolle päästään. Tää on joku kirkko. Myytkö se jotain?
Niin, näillä on jotain guesteja. Täällä ei ole mitään. Juu, kiitti, moi. Ostaa se puuta. Hetken, miten sä ostaa niitä? Näin. Sinne vaan. Mitä fakki? Okei. Okay. Joo, joo. Ei se nyt halua ostaa sitä. Okei, okay, eli meillä on nyt yksi tommonen. Mitäs kaikkea? Eihän nämä myy mitään siisti. Timber frame, puuta. Rautaa kyllä. Out of stock. Niin joo, voi ääs. Joo, pitää kyllä jossain vaiheessa tuikkaa kaikki turpa. Ei hitto. Kun no, niille tota... Mihin sen muuja meni tänne? Out of stock. Näitä vaan pystyy ostamaan. Kaikki muut on niinku out of stock. Ihan jees. No ei mitään. Missä se meidän kämppä on tuolla? Tuolta sais resursseja sille ihan kivasti. Sieltä sais rautaa ja kultaa ja kaikki, mutta siellä on niitä örkkejä niin hitosti. Tai ne örkkejä, ne on semmosia piraatteja. Ja ne tuikkaa aika ikävästi turpaa. Siihen pistää puu kasva. Yeah, noin. Juu, tota, jos jätetään tää täs tähän näin. Tähän eka meille yksi armori. Tähänkö chestplate? Joo. Muin. Tökätään se tonne noin. Ja näin. Joo. Ei mitään. Siellä rupee ilta hämärtään pihalla ja tälleen näin. Jätetään me tää tähän näin ja jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan mitä saadaan aikaa siellä, niin en tiedä. Joo. Varmaan pitäisi vähän expa, että saadaan helaa lisää. Alright. Ihmetään sitten silloin. Tälleen. Moro moro.